Tylsin ja toivottaa oikein hyvää juurespäivää. Porkkana on siinä, niin kattokaapas minkä näköinen lauta. Nämä on oikein kivan näköisiä tämmöisiä syysjuurekset, vaikka on tuossa nyt periaatteessa näitä muutakin kuin syksyllä. Mutta peruna on ainakin hyvää ja sitten tämmöinen punajuuri ja sitten oli tämä porkkana tässä näin, jonka voi heittää vaikka keihän lailla eteenpäin. Lähdetään tekemään näistä jonkin näköistä pataa sitten. Käännellään sit tuosta noin ja tässä pistetään pilkoten seuraavaksi ne kohti pannua tai peltiä. Joo. Ja siinähän ne on hienosti. Kattokas, tähän on laitettu pikkasen öljyä pintaan ja ihan mausteena on pelkästään suolaa ja pippuria. Kiiltävät oikein mukaisesti, mukavasti tuossa perunatkin nätisti, nätisti omassa rivissä Ja sitten on, en laittanut kyllä niitä kaikkia punajuuria, kun mä tiedän, että se värjää sen koko homman. Niin. Mutta yhtä juttu, mitä laitoin tähän, niin on hunaja. Tämä mennään tuo mukavasti makeutta tämmöisiin juureksi ja se tuo vähän niiden omaa makuu vielä paremmin irti se on oikein maukasta. Joo. Sitten on laitettu grillivastukset päälle. On paskanen nuppi muuten. Joo, ja 275 aina täysillä nuo grillivastukset. Ja ne on ollut tuossa, sanotaan semmoinen 10-15 minuuttia. Ne ottaa hyvää pahteisuutta pintaan, mutta tää ei vielä riitä. Täytyy vähän sekoitella näitä ja heittää tonne, tonne uudestaan takaisin vielä. Ja katsoa sillä, että tulee semmoista vähän jopa kärähtänyttä. Se tuo mukavaa pahteisuutta siihen, siihen kokonaismakuun sitten sipuleen kanssa. Ja sitten nyt on oikein mukavan näköistä. Nämä menisivät tällaisena. Tällaisenäkin ihan tuota, noin, niin, vaikka jonkun pihvin kanssa, niin kyllä maistuisi. Vähän höyrystyy tuo näyttönäköinen tuossa tai kamera, mutta antaa höyrystyä. Hienon näköistä. Ei muuta kuin sinne päin ja kattilaan. Ja tuota, mä nyt teen kattilassa tosiaan tämän pataruuan tänään ja laitoin sinne vähän valkosipulia vielä sekaan. Näkyykö? Ei näy. No, ihan sama valkosipuli se oli. Sitten vähän kokonaisia mustapippureita. Sitten oli tuota tuosta noin tuo laakerilehtipussi, niitäkin meni 3-4 timiamin kanssa ja sitten oli vielä valkopippuria siihen mustapippurin kaveriksi. Siinä näkyy vähän peltisannut kyytiä ja otetaan täältä näin hetki pieni. Noin. Ja mä pistin tonne tosiaan vedenkeittimen kautta, niin säästetään sähkössä. Meinaan tuossa liedellä, se alkaisi niinku kiehumaan huomattavasti pidemmän päästä, niin tää menee tällä kätevästi. Tuossa joku raadeltu näköjään, mutta ei se mitään, ainakaan tänne on mennyt se raato. Vai onko sittenkin? No hei, muuta kuin kansi päälle ja antaa se jakaa siitä muhi pikkuhiljaa. Ja maut sitten taas niin alkaa laajenemaan tuolla nesteen kerran. Siinä oli tosiaan fondue vähän heitetty, mutta sekin oli tuommoista vegetableja. Joo, katsotaan mitä kohta tapahtuu. Ja nyt tähän täällä on jo mukavaa poretta päällä. Sehän näkyy laakerilehdet kelluu pinnassa ja Taas menee ihan huuruun toi homma, mutta ei se, ei se mitään haittaa. Mitäs me sinne seuraavaksi laitettaisiin tällaista? Ette ikinä arvaa. Nyt tuli meinaan tää juonen käännettä. Hetkinen, pikku, taas toinen juttu tässä. Hetki pieni. Noin, nyt ne on siellä, niin en vittu, nyt tuossa lähtee kaataa yhdellä kädellä. Ja tämähän on siis tosiaan tätä itse mifua. Meat free jauhis. Käytä kuten jauhen liha. Ja nyt voikin sitten takaa katsoa äijät jotain toista videoa, koska tämä meni tälle linjalle. Ja tota, ei muuta kuin aletaan ihmettelemään, että mitä tää vielä tästä saa aikaa. Ja nyt se poreilee jo sen verran, että nyt se nyt vielä vähän lisätään jotain, koska nyt mä pistin tuohon noin kermaan, niin vähän vehnäjauhoja, kaksi ruokalusikallista, että se vähän suurustuu tuosta ja kaadetaan se nyt tuonne sekaan ja sekoitellaan sitten oikein hyvin, oikein hyvin seuraavaksi, että saadaan vielä siihen vähän semmoista, mutta kyllä mä sanoin, että kyllä tähän ei jotain keitoita että mielikuva tästä näitä, jos jossain keräämisessä padassa, niin, tota, niin silloinhan tämä näyttää siellä pataruvalta, mutta kyllä tämä nyt näyttää siltä, että mä tässä jotain soppaa keittoa teen, että, että, ei tämä nyt olekaan niin hienon näköistä, mutta ihan sama makuhan tässä ratkaisee ja se tulee varmaan ole ihan perus, mutta ruoksaan tämä on tarkoitettu, että nälkää siirretään. Nyt mä kuvaan taas vähän tuohon alemmas, käsi näkyy enemmän kuin heijastuksena, enemmän kuin tämä sapuska, mutta tossa sitä pyörittelee, niin ihan kivan näköistähän tämä nyt on tämmöistä perussoossia. Näin tylsästi sitä pyöritellään. Voi että kun on kivaa ja terapeuttista. Laitetaan kansi siihen päälle ja katsotaan tuossa puolen tunnin päästä uudestaan, kun se oikein muhinus siellä ja hautunut kattilassa. Pidemmän aikaa. No niin, sitten otetaan maku. Siinä se vielä vähän kuplii. Ja tuota, katsotaan nyt, mitä me tästä saadaan niinku irti. Irti, että löytyykö täältä pinnalta jotain. No kyllähän täältä löytyy aika ruokasaakin ruokansaakin tavaraa, ja tuo nyt näyttää yllättävän paljon jauhelihalta toi Mifu, mutta tuskipa se nyt on ihan samaa mauta. Tässähän näin nyt on ihan, ihan kivan näköistä kauhontaa. Otetaan tuosta vaikka porkkana ja puolella sitä, Tämä varmaan nyt tuli kuumaa, niin aletaan puhaltele sitä, että saadaan vähän makua. Joo. Ehkä tähän voisi vähän suolaa lisätä. Ja Enä... no. tämä maistuu porkkanalle. Porkkana maistuu porkkana, se on ihan hyvä. Ja kattokaa nyt, kun se on lautasella, niin tästä vaan tuli semmoinen hämmentävä asia, että mihin ne perunat on mennyt. Täällä ei näy yhtään perunaa. Mä yritin niitä kaivaa, että no, oikeasti jonnekin jauhoutunut sinne se En tiedä, oliko jauhoperunaa, mutta tähän täytyy kyllä nyt riisiä keittää kaveriksi, ei tästä tule muuten mitään. Joo, tämmöinen setti sitten tällä kertaa palaillaan.